kaikki vaan. Vieraat saavalla vaihtuu tänään sunnuntaina tahti on tiivis. Moro. Lähetäänpä siitä nyt, että mitä meille kuuluu? Joo, no, mies tässä sunnuntai ja vielä yks saa täällä Porschessa katsoa hyvää ratsastusta ja varmaan kaikkien päätavoite täällä kuin katsomaan, että World Cupia, mikä alkaa kohta. Niin, siihen ei ole enää kuin hetki aikaa, niin. Mitä sä erityisesti odotat sitä World Cupia? No, onhan se yksi ja aina harvo mahdollisuus nähdä livenä World Cupia näin helposti. Mäkin asun tässä vaan puoli tuntia täältä Helsingistä, niin pitää hyödyntää se mahdollisuus sitten, kun sen saa. Niin sanoit tuossa justi aloitit, että vielä jaksaa katsoa. Kuulostaa siltä, että aika tiiviisti on tätä viettänyt aikaa nyt, kun Hossu on vihdoin viimein taas saatiin käteen. Joo, kyllä. No itse asiassa eilen oli puolen päivän aikaan tuli ja sitten olin koko illan kyllä, että ei se pidempää kuitenkaan. Millä fiiliksellä olet tänä vuonna katsonut? Me ollaan kaikki tietysti odotettu, koska tässä oli nuo koronaperuutukset pari. Sitten on 3 vuotta aikaa, kun on viimeistä täällä olemaan, niin millä fiiliksellä olet tänä vuonna sen? Joo, ihan hyvä fiilis kyllä, että mä olin itse viime viikonloppuna Ruotsissa kilpailussa, kenttäkilpailussa tekemässä viimeisen kansainvälisen kilpailun tälle kaudelle, niin hevosotetaan rauhallisesti nyt, niin voi hyvillä mielellä olla täällä sitten koko viikonloppu, jos vaikka haluaa. No se selittääkin se, kun normaalisti niin hevosihmisen saa aikaa vähän portilla, kun se menee siellä hevosten parissa, mutta sanoitkin, että nyt on oma kausi vähän niin kuin paketissa, niin vedäpä nyt tässä nippuun omaa kauttaan tekemistä tyytyväinen. Joo, kyllä oikeastaan erittäin tyytyväinen, että varmaan tuloksellisesti tasaisin kausi ikinä ja niin kuin on tullut menestystä oikeissa kisoissa. Et tuli SM kultaa senioreissa kenttäratsastuksessa ja on tullut kolme tai neljä sijoitusta kansainvälisistä luokista, niin plus siihen, että voitin sekä medium-tuurin ja big-tuurin kenttäratsastuksessa Suomessa, niin silleen kyllä ei voi olla muuta kuin tyytyväinen tähän kauteen. Se kuulostaa siltä, että kehityssuunta on ihan oikea ja on päässyt hyvin eteenpäin. Miten muuten tilanne ilmeisesti hevoskalusto on niin kuin riittävän hyvä, että vielä on niin kuin märkeissä varaa? Niin joo, kyllä. Me on kaikki vielä tulossa ylöspäin, jos niin voi sanoa. Että mä olen 4 juttua, niin on mennyt kansainvälisiä kisoja ja 2 niistä on 7-vuotiaat vastaan, 1 on 8, se 8-vuotias voitti SM-kisoja myöskin. Ja sitten on yksi 10-vuotias. Ja sitten on vielä muita niin nuorempia, jotka on mennyt sitten vaan pienempiä kisoja vielä sitä avattelusta ja semmoista. No, mutta tilannehan kuulostaa siltä, että tavoitteita on asetettu tuonne tulevaisuuteen, että pystytte vähän rauhoittamaan, mitä miehen mielessä siitä. Joo, kyllä. Mä nyt on vähän varovainen tässä sanomaan älä ujostele turhaan, mitä uskoo. Mutta joo, ensi vuonna olisi tavoite 4 tähteen, kun kentässä mennään. Ja jos pääsisi jonkun Nations Cup kenttäratkuksen laittamaan, niin se olisi niin kuin, sit olisi tyytyväinen ensi kauteen. Kuulostaa hyvältä. Mitenkäs tästä nyt sitten konkreettisesti sanoit, että nyt mies vähän puhaltaa ja hevoset vähän puhaltaa, koska taas niin tartuttaa niin sanotusti tosi toivon. No varmaan tässä ehtään viisasti varmaan, että tulevan viikon vielä ja sitten jos tekisi yhden testikisat täällä Suomessa vielä että saisi siihen vielä varmuutta ja kierroksi alle. Sitten saa varmaan vähän joulubreikkiä ja semmoisen pidemmän tauon niin kauden jälkeen. Ne kävelee paljon ja tarhailee ja sitten varmaan just heti ensi vuoden puolen alussa niin sitten ruvetaan ottaa ne taas semmoiseen peruskuntatreeniin kohteen kautta ja silloin jo myöskin se kisakalenteri, ensi vuoden kisakalenteri melko valmis, niin sitten voi vähän tarkemmin suunnitella sitten kevään treeniin. Niin, siihen oli just sitten tulossa, että kun joulukin on suunniteltu, niin kuinka tiivis se kisakalenteri on noin alustavasti mietittynä, että minkälainen rumpa on edessä. Ja sillä tavallahan meidän kenttärestiöshän alkaa vasta sitten ulkokaudesta, jos haluaa tietenkin ihan Italiaan tai Portugaliin asti ajaa, niin sit voi maaliskuun alussa jo aloittaa, mutta muuten siinä maalis-huhtikuun vaihteessa yleensä. Aika usein mä oon lähtenyt niin maaliskuun alussa ulkomaille, sit on saanut semmosen melkein kuukauden treenijakson siihen,
päässyt Suomen talveen, lopputalveen pakoon ja sitten aloittanut kauden siellä pari kolmikkuutta ollut keväällä ulkomailla ja sitten palannut hetken takaisin Suomeen, jotta on semmoisen pienen välitauon ja sitten jatkanut taas kautta sitten kohti. Yleensä ne mestaruudet tai tärkeimmät kisat on kuitenkin siinä keskellä kesää, heinä, elokuuta. Niin. Tätä meidän on suurella mielenkiinnolla odottamaan, että missä kunnossa on mies hevosineen, kun kausi sitten uudestaan käynnistyy. Kyllä. Eikä tämä ruveta pikkuhiljaa sun tuolla katseessa tuonne World Cupiin. Tähän kohtaan kuuluu tietysti World Cupiin veikkaus, kuinka tässä kilpailussa tulee käydä. No, ruotsalaiset on kyllä värjännyt erittäin hyvin, että ruotsalaiset Jens Fredriksson ja sitten yksi mun henkilökohtainen suosikki on kyllä Steve Gerdard. Toivottavasti jompikumpi niistä ja suomalaiset tietenkin toivovat, että ne hyppää hyvää nollaa, mutta en usko, että vielä tällä kokemuksella ihan ykkösiä ainakaan, mutta toivottavasti siellä ainakin. Hei, kiitos, että kävit, eikä me lähdetä pikkuhiljaa seuraavaan, miten sinä käy. Joo, kiitos.